Jes, Boks, sitten olisi aika lähteä arpoon niitä Sedinin siskoksia. Ja otetaan Daniela ekana ja Henriikka toisena. Ne on varmaan aika lailla samaa arvosia, niin sillä nyt ei mitään sen suurempaa merkitystä varmaankaan ole, että kumpi lähtee ykköselle ja kumpi kakkoselle. Ja mä tämän arvontavideon jälkeen ajattelin vähävaraisten vaihtopäivää tehdä tuossa. Sitäkin on aika kovasti taas pyydetty. Pyydetty. Lataappas nyt, katsotaan, että kuka voittaa Danielan. Ja se on Sampo Lehtonen, PSNS Lehtonen. Eli se on sitä myötä selvä. Sinne lähtee Daniela. Sitten, kelle lähtee siskoksista toinen, se nähdään ihan tuossa tuokiossa. Voi voi, kaksi epäonnekasta voittajaa, näin kai voidaan sanoa, mutta saahan niistäkin muutaman tonnin kolikoita, niin voi sitten ostaa huomenna vaikka jonkun totypaketin, ja olisihan se aika makia, kun siskosten rahoilla saisi sitten totyn pullattua paketista. Ja toinen voittaja on Ketturektaa, PSN Niko Emil 12. Kyllä. Elikkä voittajat on nyt arvottu. Mä alan värkkäillä sitä vähävaraisten vaihtopäivää. Kiitos kaikille osallistujille ja nähdään taas. Morjens.